Maan alle voidaan rakentaa periaatteessa mitä tahansa oikeastaan, mielikuvitus tekee rajoitteet siihen, että mitä sinne rakennetaan. Ihan maisemallisesta syystäkin voidaan rakentaa maan alle, niin maan päällinen tila säästyy muun muassa virkistyskäyttöön. Me ollaan Sörnäisissä Katrivolan puiston alapuolella. Täällä on maailman suurin puhdistettua jätevettä lämmönlähteenä hyödyntävä lämpöpumppulaitos. Tämä on tämmöisessä tiiviissä kaupunkiympäristössä ainutlaatuinen mahdollisuus. Ja näitä ollaan hyödynnetty Helsingissä todella hienolla tavalla. Kallioperä mahdollistaa sen, että täältä ei tule ulkopuolelle melua eikä tärinätä. Tuossa meidän yläpuolellahan on asuinkerrostaloja, minkälaisia niin kuin äänihaittoja tai tärinäjuttuja tai mitään tämmöisiä niin ei aiheudu tästä. Me ollaan täällä hyvästi niin kuin tallessa. Ja kaikki nämä on olemassa olevan Helsingin alapuolella ja rakennettu silloin, kun Helsinki on jo maan päälle rakennettuna. Tämä pohjapinta-ala, mikä on louhittu täällä luolastossa, on 14 hehtaaria. Pääosin kaikki on täällä luolastossa. Nythän tässä kun menee ohi, niin sinne jää vähän ihmettelemään, mikä tämä tämmöinen rakennus on, kun ei siitä voi paikallistaa tämä jäteveden puhdistamo, koska on hyvin siistiä toimistoa ylhäällä ja koko puhdistamo on täällä maan alla. Täällä on se aktiivinen paikka, tuolla ylhäällä on sitä kulissipeliä sitten. Tällä hetkellä täällä on maailman energiatehokkain konesali ja täällä tosissaan pyörii noin 100 räkillistä tietokoneita ja aikamoinen määrä tietoliikenneyhteyksiä ja sitten siihen liittyviä kaikkia aputoimintoja, sähkövarmistusta, sähköjakelua, jäähdytystä. Täällä on semmoista tietoa, joiden turvallisuusluokitukset on ihan sen verran korkeita, että siitä ei sen enempää viitti kertoa. Ja täällä ollaan hirveän hyvässä turvassa. Tässä on 8 metriä kiveä ohuimmassakin kohtaa päällä ja tää on aika oikeasti hyvä paikka. No, tää on vanha pommisuoja ja se kertoo jotain tämän suojaustasosta. Ja toisaalta me ollaan hirveän lähellä keskustaa, me ollaan tosi lähellä muita ihmisiä. Me on laskettu, että meillä on noin 9 miljoonaa jo rakennettua kuutiota maanalaista tilaa. Ja noita uusia hankkeita niitä on toista sataa. Helsingin alla on hyvä rakentaa, koska meillä on hyvä kivi. Kivi on riittävän kovaa ja on vain vähän niitä ruhjevyöhykkeitä. Suurimmat esteet maanalaiselle rakentamiselle saattaa olla asenteet. Näitä on vielä jonkun verran. Kuvitella, että se maanalainen rakentaminen tai maanalaiset tilat on vaarallisia, pimeitä, pölyisiä. Mutta näinhän ei tosiaankaan ole. Tämä skaala, mitä sinne rakennetaan, jatkuvasti kasvaa. Ja tänä päivänä maan alle rakennetaan monennäköisiä liikuntatiloja muun muassa ja ravintoloita ja perinteisiä viihdetiloja. Enemmän ja enemmän toimintoja viedään maan alle. Kaupungistuminen on sellainen trendi, joka väistämättä vie rakentamisen myös maan alle. Sinne saadaan liikenteet ja huoltotilat järjestettyä, jotka on hyvin hankala järjestää maan pinnalle. Se ei auta, vaikka rakennetaan korkeita pilvenpiirtejä, meidän pitää saada se liikenne ja infra joka tapauksessa toimimaan. Ja mikäs parempi kuin laittaa se sinne rakennusten alle. Jo suunnitteluvaiheessa voidaan tehdä hyvin houkutteleviksi nämä tulevat tilat.
tämmöistä illuusiota voidaan myös hyvällä suunnittelulla ja toteutuksella tehdä, että hämärtyy ajatus, että ollaan maan alla. Monta kertaa kaupungissa kun liikutaan maan alla, eikä ihmiset usein edes ymmärrä, että ovat maan alla. Maanalaista rakentamista voidaan pitää ympäristötekona monesta syystä. Se säästää maanpäällisen alueen parempaan käyttöön, muun muassa puistoiksi, liikuntatiloiksi, ulkoilutiloiksi. Kalliorakentamisessa meidän ei tarvitse erikseen rakentaa seiniä ja kattoja, vaan se rakennuspalikat on siellä valmiina. Joten kovin paljon luonnonmateriaalia ei sinne lisäksi tarvita. Ja kallio, joka me irrotetaan sen tilan saavuttamiseksi, niin sitäkin voidaan kaupunkialueella käyttää erittäin tehokkaasti hyväkseen. Eli me säästetään myös kiviainesottoa muualla, kun me rakennetaan maan alle. Tämä on erittäin korkean teknologian rakentamista jo varhaisessa vaiheessa. Se teknologia on korkea myös rakennusvaiheessa. Konetekniikka kehittyy ja uusia laitteita ja menetelmiä on jatkuvasti käytössä. Tässä mitataan nyt tällä hetkellä näitä Länsimetron Otaniemen urakan tärinöitä. Meillä on täällä Otaniemen alueella yli 40 tärnämittaria ja niitä on laitettu tänne rakennuksen sokkeleihin, kantaviin rakenteisiin sekä tärnäherkkiin laitteisiin. Tärnämittareilla tarkkaillaan, että pysytään sallituissa ohjearvoissa. Eli järjestelmässä on se hyvä puoli, että kun urakoitsija merkitsee tänne niitä räjäytyksiä kartalle, niin se automaattisesti laskee sen etäisyyden näihin mittareihin ja sitä kautta sitten sen etäisyyssidonnaisen raja-arvon. Seuraavan räjäytyksen suunnittelu voi alkaa käytännössä heti. Joku on sanonut, kun me räjäytetään tunnelinpätkä, me nähdään semmoista, mitä ei ole kukaan ikinä aikaisemmin nähnyt. Ja se on mielenkiintoista. Pienenä mietti vaan, että mitä hänen nuokin on jotakin punkkereita tehneet tonne ja sitten itse katsoi, että nyt on itse alalla tälle ja mietti, että nyt se nyt tietää, että kuka niitä tekee, niitä punkkereita ja luolia ja muita. Ja tämä on musta tietenkin todella komeata, että tässä rupeaa uskomaan, että maan päällä aina vaikuttaa siltä, että syntyykö tästä mitään, mutta nyt kun ollaan tässä Otaniemen metroaseman kohdalla ja tämä on louhittu tämä metroasema ikään kuin koko kokoonsa, niin tämä on musta tosi vaikuttava näköinen. Metrostahan maan päällä näkyy tosi vähän. Sisäänkäynnit ja sitten nämä ilmanvaihto, hätäpoistumistie, kuilujen kuilurakennukset. Eli neliöitä maan päälle rakennetaan hyvin vähän. Maan alle voi periaatteessa rakentaa mitä tahansa, että mielikuvitus oikeastaan tekee rajoitteet, mitä sinne voidaan viedä. Vielä jokunen vuosikymmenen sitten olisi ollut hyvin vaikeaa arvata, että hiihtotunneleita rakennetaan maan alle ja suunnitellaan laskettelurinteitä ja niin edespäin. Ja kyllä sinne pikkuhiljaa nyt jo rakentuu ihan oma kaupunki, oma ulottuvuutensa ihan niin kuin ylöspäin, niin alaspäin rakennetaan omaa kaupunkia.